Mia Lehto Suomen ylioppilaskuntaliitosta, moikka! Ootko koskaan miettinyt, mikä on yliopiston tarkoitus? Entä miten meidän tulisi kouluttaa meidän 300 000 korkeakouluopiskelijaa mielellään niin, että ne pystyisivät ratkaisemaan globaaleja ongelmia, kuten vaikka ilmastonmuutoksen? Mitä tarkoittaa opiskelukyky? Miten meidän tulisi hyödyntää digitalisaatiota meidän korkeakoulutuksessa ja toisaalta mitä uhkia ja mahdollisuuksia siihen voi liittyä? Onko korkeakoulutus yksilöä, yhteiskuntaa vai kenties koko ihmiskuntaa varten? Näitä ja monia muita kysymyksiä tullaan tänä vuonna käsittelemään täällä Tulevaisuuden yliopistoyhteisössä. Homma toimii käytännössä niin, että minä tulen haastamaan teitä ja te saatte haastaa mua. Ja yhdessä keskustellen me saadaan toivottavasti aikaan uusia ideoita, ajatuksia, näkökulmia ja jopa ratkaisuja tulevaisuuden korkeakoulutukseen. Yksi tapa osallistua on ehdottaa mulle haasteltavaksi tai henkilöä tai tahoa, jolla sä uskot olevan annettavaa tähän keskusteluun. Voisi myös vaihtoehtoisesti ehdottaa jotain kokonaista teemaa tai aihetta käsiteltäväksi eri tavoin, kuten vaikka kansainvälisyyttä. Mä pyrin toivottamaan kaikki teidän toiveenne, joten your wish is my command. Mutta kuten sanottua, me tulemme myös haastamaan teitä. Ja tällä kertaa haaste lähtee ylioppilaskunnille ja opiskelijakunnille, jotka haastan esittelemään vaikka tällaisen videon tavoin jonkun aivan loistavan asian heidän korkeakoulustaan, joka on niin hyvä, että sitä pystyisi käyttämään myös tulevaisuuden korkeakoulussa. Se voi olla opetusmetodi, tila, kurssi, ihan mitä tahansa, mutta sen täytyy olla niin hyvä, että sitä kehtaa käyttää myös tulevaisuudessa. Vielä lyhyesti. Tämä tulevaisuuden yliopisto tullaan tänä vuonna lanseeraamaan tämmöisten uudenlaisten ratkaisujen luomiseksi niin korkeakoulujen kuin koulutuksenkin kehittämiseksi. Oothan mukana!